Jousun tai mä tervetuloa takas. Hetkinen, valinta hartsi. Elikkä kolmas jakso. Tällä kertaa me jäätiin niinku siihen kohtaan, että... Me, tuo Anna, tuo nainen, tyttö, opiskelija, se tuli pelastaa meidät niinku hädän hetkellä justiinsa ja... Hungry Dance! Freddy näyttää ihan korilalta, kun se on tossa. Okei. Oho. Pelataan vähän vakavammin, muuten me onks kuollu. Missä mun hau? Tipu kyystä. Älä tippu, en halua se tipu. Se Sakema on nyt pommittaa meitä. Ja nyt tuli se blimpil. Täällä tuli tällä Zeppelin nyt. Yksi sama vähän. Mä katon mitenkä pitkä ajel. Kuinka kauan tässä mulla menee ennen kuin pääsen tän läpi? Pääsinkö ekaalla? Mä ottelin kaksi osumaa. Ouradio, nyt tää väistää noita. Hatkia mikä muut laittaa tästä mieleen. Jos tuota koskaan seikalla, vanhalla seikalla tuossa Supernintendolla pelaan Leijona kuningassa. Siinä oli semmonen kohtaus, kun juoksi siellä kanjonissa, kun ne jahtaa ne kaselit. Ja ne kaselit on vauhkana sille. Siinä tuli just samalla lailla niinku tota alan näkyy, mistä kohtaa tulla. Pip. Piipeli, pili. Noni Freddy, kaavassa out. Ei se kaavasta. Sehän meni yllättävän hyvin. Otti pommi. Freddy! Huusko sä Anna tuon? Miten sä pystyt vielä tietämään niinku Freddyn nimen? Sä väliäli. Mitä mä oon tommosia mieltä? Noniin! Emil ja Wuhu. Hau. Mikä mennään? Mennään tänne. Täällä on ihan sellaista. Nodei. Se ei menny niinku suunnittelu. Alas. Enä minä voinut muistaa tämmöstä. Noniin. Vapok. Anna tänne se. Mulla. Noniin. Ei. Noniin, Emil, ota se. Mä kulutin tuohon jumalattomasti aikaa pelkästään sen takia, että mä en muistanut nappuloita. No nyt läkkiä. Mä en haluta, että sinä räjät. Ei, en mennä. No niin. Nyt mennä. Ettepäin. Kyllä meni kauan tajuta. Mä en muista näitä nappuloita näitä jostain kummasta. Jees, minä säikin. Me tarvitaan tähänkin vielä nadeja, mutta ei sentä. Olisiko tässä mitta? Ei. Ainakaan nää. Koska. Siellä on Sakemanne. Tulo Sakemanne. Ups! Ai. Okei. Okay. Tässä tulee uusi komppani. Noniin. Ei kun ne tulee takaspäin. Hoi. En pysty tehdä sulle mitään. Ai. Kampani! Oi. Okei. Okay. Mitä siellä? Tuo semmonen tänne. Mikä tuo? Aha, se oli vaan joku esiin. Keräilyesiin. Okei. Okay. No, otettiinpahan sekin nyt sitä. No niin, tulee äkki piilo. Ai niin, mutta sä oot saksalainen koira, niin... Eihän ne sinusta oo mitään.
Taivallinen kaksosagentti. Ai. Noniin. Mennä. Kampani! Los! Mitäkään pitkälle tuo juokset? Se on piikkilanka. We don't have any. Ei, joo, tuolla näkyy tommonen tunneli. Onkohan se? On. Noni. I wonder what. Sitten me voidaan mennä vielä pitkän matkaa taaksepäin, että mä saan. Kato, siellähän ne pihit onkin. Noniin. Ota. Hyvä poika. Ja sitten seurataan näitä halavatupeille. Ai. Olikohan liian riski nyt? En. Kyllä kun katson tuonne kukkulalle nyt, niin kyllä Jumalan kautta ovat kyllä langottanut hyvin tän paikan. Noniin. Ai niin, tule tänne. Noniin. Minkä pois? Kampani! Pihit. Noniin. Tulee hänen mennä alas. Mistä sinä tulet? Kato kun mä... Katoi oikein. Tuo näyttikin just siltä, että sitä pääsee läpi. Mikäs tuo? Vesipullo. Joo. Mennään jossain bunkkereissa sitten. Ei, juoksuhoitsi aika olekaan bunkkeri. Nyt ne laskeudu tuonne. Blimppi. Oo, ne tähystelee. Soppakahla kaali. Sitten mennään tänne. Täällä tekee joku kuolema. Hei, sä oot meikäläisiä, etkö ookki? Noniin. Ja nyt kun me otettiin se pois, me saadaan meidän dogeen menemään tuon. Se on dynamiitti. Joo. Otetaan se ensin. Meneehän sinä... sinne. Noin. Katsotaan, että mä menen tänne, niin... Kytketään se näihin piuhun. Onko täällä joku pää? Ei, kun se on koko ruusun. Katsotaan, että pelkästään pää. Ah, mä tarvisin jostakin... sytyytimä. Dynamiitit menee tuohon. Tuonne noin, mutta en mä nyt sitä voi heittää. Mene äkki! Ei vielä! Se on vielä siellä! Ei vielä! Not yet! Noniin, mennään pois, niin mä pääsen oikein toinen nade. Ei ku dynamiit eikä nade. Noniin! Let's move like a shadows. Mistä hitosta mä saan sen sytyyttömästi? Sen kytkin. Laukasen. Eikö mä tuossahan se onkin? Tätä mä en voi heittää. Pysyn vaan sinä vielä siellä. En tiedä mikä on homman nimi, minkä takia se pitää olla siellä, mutta... Noin, tuo on tuossa. Vai onko siellä jossain kaukana dynamiitti? Mä en ainakaan näe. Lisää kynämiittiä! Niin. Kynämiitti pötkö pitäisi jostakin löytää, mutta kun enhän minä. Tuohon vielä tälle puolelle.
Eiku hei. Onko... Ai kato perhaa, en mä tajunnut kato. No niin, nytte. Homma etenee. No niin, tulehan hauha. Siellä. Jutui tän. Siedetään tuo tuohon. Otetaan tätä yksi lähtö takaisin ikkunasta. Noin. Ja sitten. Kaboom. Eivätkö mukaan virkannut meitä? En usko. En usko. Onks täällä mitään sulla? Ei ainakaan tässä näkyvillä tällä. Tai ku valo, eikö ooki? Eikä oo valo, ku kärry. Niin me liikutaan sen mukaan, kun se lähtee valumalta. Niin. Noni. Pääsinkö me menemään sitä? Ei. Ei, nyt on joku 9-kertainen juttu, mitä me vaan hoksa. Joku 1-kertainen juttu, mitä me hoksa. Like a shadows. Me tarvitaan se meidän hauhaa tänne alas, eli me tarvitaan saada se tulla toiselta. Ui vits, mä näkee juoksin tuon eteen. Hyvä, että ne juos. It's a good thing I did it. Mä voisin tyrmätä vasta. Pääsinkö mä tuon? Pääs. Täällä meillä on tossa näkyy postikortti. Mikäs tää? En tiiä. Tullu silti jotain maata, mitä ois pystynyt kaivelemaan. Me pitäis saa sut alas. Meillä on kapuula. Kapuusta. Kauha. No onks täällä vielä jotain? Me voidaan vetää sitä, no niin. Aivan. Kauha oli tuolla toisella puolella. Tuosta ei päässä yli. Elikkä tuonko me nyt se meidän koiratan? Ei vielä. Pääsinkö mä tästäkään alas? Ei. Sille pii jotain paraat. Menikähän tuo nyt ihan pöpelikko. Hei hei! You saw nothing. Räjähtätä. Räjähkärki. Mikäs tossa vielä on? Sardine. Friendstar. Saan tosta mulle piistimistä. Okei, me päästiin sille, se ei äsken ottanut, me suoraan kuolta. Noniin. Pappakaa korri. Tuu alas. Noin. Hiipästä matkalla. Tule. Joten nyt myös saa. Aha, ensin tuo. Selvä nuo. Tule tänne. Ei, tule tänne. Tänne. No niin,
Kiitos, hyvää poika. Sit saadaan Fredille vähän lääkettä. Tai, mikä tää on? What? Mikäs tästä on? Tuohon tarvitaan joku veivi vai? Kampi. Tänelläpäs tää vielä tonne perään. Käymään siellä. Täällä mut ei hirveesti voi tällä puolella vielä tehdä. Joten... tutkita. Okei. Mä sitten piti nostaa. Joo. Kiinni siitä. Sitten alas. Pidetään ylös. Vedään tuohon. Lasketaan alas. Noni. Ei ku hei. Joo, kyllä. Noni. Nyt, ota se. Palataanko me meidän hauhau? Vetää mä se vippu. Noni. Sinä, niin mä otan täältä. Kyllä, fiksu koira. Fiksu hauha. Siltä me saatiin sitten tää Bipstack, eli tai kampi. Tai veivi, tai... No. Se hauvi auki. Hello, saaks mannit? Elikkä musta välittekö? Mähän Fredille ruokaa, eikö siis lääkettä? Mä tuon näytin sitten tuonne päästä, mutta ei se olekaan. Noni, ylös. Kyllä on pitkä matka, että päässään medikin. Okei. Vaan muuta kuin tuo alas. Ei, laitetaan tuo kylmiksi. Siellä päästään tohtori Düsseldorfi. Kaikkien pahoja sankareita karkoon. Baron von Dorf had escaped again. Sehän se löki. But Emil had still managed to find medicine for Freddy. Thank you, my friend. They were quickly back on the road again. Their journey would take them to Reims, where they would at last pick up the trail of the elusive Baron and his Zeppelin. Hän ne pommittaa nyt. Nytkö päässään Fredille pelaamaan? Älä, ota taas osuun. Jes, hyvä. Ranskassa ollaan, Reims. Tässä nousa ilmeisesti, mutta... Noni, juokse Freddy! Charge! Oi vitsi. Noni. Kyllä sä pystyt tää. Kyllä mä pystyn tää. Hakkaan nyt. Nyee! Notre Dame. Onks tuo Notre Dame? Mikä muukaan se on? Onks kaikki ok? What? SOS. Kapula. Vipu. Sulla on hirveä hätä, kun siellä ei jostain vipua. Minkä takia? What? Sir Buble! No kun minä en oo Sir Buble. Ootko sinä? Makuupuus. Eiku pöyksit. Noni, tule. Hau hau. Vuhu. Sinä pääst tuon. Ai jaa. Vissi mun vasta joku vipuu pitänyt vi. Aha. Pääsinkö mun tonne talous sisään? Kyllä. Löydetäänkö myö täältä joku vipuu? Taikka kaasumaski. Täällä tyttö tarvii apua. Mikä hätä?
Tänä mikään haittaa. Kaikki. Noni, sä pääst ulos. No sullakin näköjään aika monen hätä. Päästä sinne. Et meidän pitää mennä yläkertaan. Sit sä pelastat siltä se herra. Meidän pelastuskoira. Sankarihaa. Mikä siellä on? Mikä toi? Kiikarit. Kiikarit ja hengitys sua. Vai? Mikä? Vai? No niin, mä lasken tätä alaspäin. Mitä minä teen? Minä olen tyhmä. Elikkä siellä oli äsken se tyttö siellä, se mikä oli liikutettava ulkohuussi, olikaan sen takana. Mä piti käydä siellä ne pihit. Ja niille sitten katkaisi tää. Hei, siellä on postikortti, käy hokeessa. Mitä sä kuole? Jes, et. Sitten tule. Ehkä nyt pelastellaan näitä ihmisiä täällä. Jotenkin pitäis sinne savun keskelle päässä. Koir. Kyllä. Meidän dokehan sen tekee. Ja sen jäi vielä vipu. No niin. Kerralla saa myös 10 juttu. Okei. Mill? Joo, Freddy meni sinne. Meidän pitää mennä myös, kyllä mä tiiin. Joo, ei mitään hätää. Mä sä kyllä pääst ukko alas sieltä. Ei vatsi. Katsokaa sen ylös. Sitä veivataan tuo vipstakeli alas. Hau hau hissi. Ja nyt mene. No eihän sitä näy missään tullu. Noni. Elikkä nyt tänne. Jin. Sitten minä menen ylös. Ja lasken tuon hissi sinulle. Noin. Sitten menet ylös. No niin. Se kattoo käsessä siihen. No niin. Jes. Sitten minä käyn vielä itse ylällä. Siellä on tän kaappi. Sillä kaapissa näkyy sulla vai. Tuossa. Harava. Ei kun partahöyl. Harava, sepä justes. Nyt on pelastettu kaikki. Nyt meillä on miesvoima. Nyt mä siirrän tää. Kaikki on pelastettu. Noni. Hyvä poika. No niin kuin minä tiukin. Mitä minä teen? Tuossa juman lattoman kokoinen säästölipas. No nyt ne työntää. Noni. Nyt työnnät. Poemo. Noni. Nyt äkkiä. Fredin perä. Freddy, I'm coming for you. Onks täällä jotta? Ah, se on meidän hauhaava. Tule! Mennä! Täällä on aika kuollut tässä nosko. Kukko. Mikä? Mihinkä se meni? Vuhve. Mihin se menit? No koska Fredille satu taas jota? Ei, kun nämä halavatu sankarit laskeudu täällä. Nähän paroon Düsseldorfin heitti niinku nade. Selvä. Ykkönen! Meidän koira taas pelasti. Hei!
Ykkönen. Ja sitten tuo. Kyllä. Aa, tajusin edelleenkin mitä tehdä. Meidän pitää puhaltaa. Puhala. Nosta. Ja sen tuo. Aha. Mä toivon, että se kuoli. Tietysti eihän pahiksi kuoli ikinä niin helposti. Noniin. Sitten Freddy tulee tätä pelastuna enkeli. Yeah! Hyppäsin Zeppelinin kyyhti. Fuck you. Mikähän tässä on homman nimi? Noniin. Ei. Tajus just yks. Se oli yks tuhnu. Suutari. Häiritä sinne kyyti. Eikä häiritä kyytin kuin tuon. Yes, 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 yes. Ei. Ei oo yes. No yes. Tuone. Räjähä. Kamu! Älä kuole. No hei tällaista sinun sylis. Ei. Tuone! Ei. Fuck it! No säkin mä kuole. Eli meidän pitää vielä räjäyttää tuo toinen moottori. Sitä lähtee sitä ropeille. Nyttä! Kyllä! Ei. Kyllä! Eihän Emil kuole. Eiku ei Emil, ku Karl. Vävypaka ei saa potkassa tyhjä. Anna ja hauhaa otti perä. Okei. Tuli ensimmäinen chapter. Tiedätkö mitään? Tähän on hyvä paikka niin päättää taas tää jakso. Tässä nyt tuli ehkä vähän pitempi kuin normaalisti, ei varmaan paljon. Mutta tuli minkä pituinen tuli. Toivon, että tästä tykkäsitte. Jos tykkäsit, tilaa ja kommentoi niin poispäin. Myö kattona taas seuraavassa videossa. Se on moro. Okei, joo. Meillä viime kerralla on tehty lasta. Pikaboo! Kukkulu! Tää voi löytää Emilin ajoissa, josta mun pitää ottaa Chesterin kanssa yrittää menee tällä. Chester on oikeastaan se iso ongelma. Sen kanssa pitää ajoissa huoneiden väli.